hyvä vuosi kerta. Terveys. Olen Johan Savola, teologian maisteri ja pastori sekä myös Q. Ai, usko vai? Ja tämän lisäksi olen myös tehnyt teologisen tiedekunnan graduni Star Trekissa olevista uskonnoista. Tästä johtuen osallistun paneeliin panelistina Oulunkylän kirkolla 25. päivä tammikuuta, jossa keskustelemme uskonnollisuudesta tieteisfiktiossa ja vähän ehkä muussakin. Tule sinäkin paikalle katsomaan, jos olet kiinnostunut tästä aiheesta. Lisätietoa gradustani löytyy tohtori Googlella ja pidän myös videoblogia tästä aiheesta, jos sekin sinua kiinnostaa. Nähdään siellä. Morjens!